Hyvää iltaa ihmiset, ja heti tähän kärkkiin minä sanon sen arvonnan voittaja, eli kuka voittaa sen vavaan, minkä pari viikkoa kun sitten nyt taittaa ylikki olla, kun minä laitan sen arvonnan. Ja semmoiselle henkilölle lähti kuin Laura Kyllönen, eli paremmalle naispuoliselle tällä kertaa, ja pitää niitä välillä naisvoittajiakin olla, että ei vain mies. Sitä parempihan se on, jos naiskalastajia tullaan vai harrastuksen parin mukaan, niin sitäpä mukavampi. Mutta sitten mitä muita hommia tässä on nyt, niin huomenna tullaan sitten, alkaa verkkokaappaan tulla, niin tullaan kairoja. Eli tämä on tarkoitettu porakonekäyttöiselle. Tässä on levy, että ei pääse tipahtamaan avantoja. Näitä on monenlaisia. Kokoja löytyy. Mulla on itsellä 7 tuuman tämä kaira ja on hyvin tänne ollut testissä ja pitää sitä tarkemmin vielä sitten jälläkin tehdä jältäkin esittelyä tästä kaarasta, niin näkyy sitten ihmiset minkälainen on. Ja sitten mikä toinen uutuus, niin kahtokkeepas. Eikö ole aika pienen näköinen kaveri? Äkkiseltä katsotaan, mikäs kaveri se tämä on. Että eihän noin pientä kaveria voi olla olemassa. Tämä on semmonen 60 senttiä on kuljetuspittuus. Ja tämä mennään vaikka reppu. Ja mikä siellä on kerrymiisö? Niin. Tämä mennään reppu ja sitten kun lähdetään tuosta, niin kiennettää ensin se nui. Tuossa asento ja sitten lähdetään ruuvailemaan tuolta toista ruuvia, niin kaappas ja tähän rupes niinku vartta löytymään, että siinä on tuommoinen teleskooppi varsi niin sanotusti. No missä se nyt on? Teleskooppivarsi ja vielä kun sulla on tuo mutteri tuohon reikään, niin mutteri sulla on tuohon paikalle. Nyt se lähti kiertelemään. Noin. Nyt se on sitten ihan oikeassa koossa ja siitä tuli ihan normaali kokoinen kaara. Mulla on tämäkin 7-tuumasena ja näitä löytyy sitten tosiaan huomenna meidän Veikkaustoreen verkkokaupasta ja kairat ja pelit ja pensselit. Mutta tämä on, jos haluaa niinku pienen tilan kaaran menevän ja repuussa kuljettu ja käy vaikka helppohan se on, jos lähtee jossain lammilla käymään tai muualle, niin saa pienessä tilassa sen kuljetettua. Ja näin. Ja. Mitäs uutuuksia meillä on sitten? Vieläkö löytyy jotta? Katsotaanpas ihmiset. Vieläkö meillä? Elikkä tiellähän meillä löytyy sitten niin polukka! Otetaan nyt se ihan se kamera mukaan tästä ryhtingiä, että katsotaan nämä polukat, uudet polukat vielä. Elikkä siinä on, se on XLK:n polukka tämä. Ja samoin nämä ilmestyy verkkokauppaan huomenna ja se on iso polukka. Tuossa löytyy sen keskikoo, tämä on pienempi. Eli tämä nyt mulla, minä voin tässä samalla, että mulla on nyt 2 kokoonpanoa, on pilikkikokoonpano ja sitten on ismetekokoonpano. Ja sieltä löytyy kaikki nyt pihit, sieltä löytyy kaikki ne vappatusmatot, vipaat. Mulla on 3 vavalla lähden ismetteen vetämään alussa. Ja sitten katsotaan ajan myötä, innostuu enemmän, niin sitten tullaan lisää vapoja ja pilikkikokkoonpanohan mulla on nyt tämmönen, että
Mulla on tämmönen iso laatikko tässä. Sieltä löytyy kaikki tasurit. Tuomosarasiassa mulla on. Mulla on tasurit ja nuo tuossa ja sitten muutama rasia löytyy sitten hikejä, nui. Tuossa on kansana päällä ja tuossa on sitten vielä liimapuri, semmoinen nui, että se ei tuulassa lähde mihinkään. Ja sitten siinä mulla on, nämäkin mulla on tuolla laatikossa sitten ylös, että siinä mulla on semmoinen kuin 10 vappoa aina mukana. Tähän sopii sitten helposti nyt iso reppu vielä. Minähän peinasin, että minä en reppuja halua, että mukka, kun minä kun siihen vanhaan pulukkaan tein se kokkoonpano silloin, niin minä ajattelin, että minä haluan semmoiset, että on kaikki rasioissa, mutta se ei toiminut, kun siinä on niin pystyssä ne laatikot, niin se ei pysynyt pystyssä, niin sanotusti. Ja mulla on nyt tällainen tämä. Elikkä mulla on repussa kiinni. Tuossa on kaikuluottain kiinni. Eli kun minä istun tässä, minä näen tästä tämän suoraan tämän näkymän, kun minä tuossa pilikin, niin alaspäin katoo pilikkireikki, kun katoo tämän luonnollisesti tuonne päin, niin minä näen koko ajan tuossa se kaiku mulla kiinni. Ja akku tullut tuonne laatikkoon. Ja nyt tuossa on se nyt niin sanotusti minun pilikkikokkoonpano, miskä se tässä nyt muovautu. Ja se on tosiaan ismettikokkoonpano tuo. Ja semmosilla lähdettiin liikkeelle ja siellä on vähän joivun tuon peräseinän niin toimistosta niin laajentamaan tuonne päin tiivistämään tätä, että siellä alkoi niin ahasta olemaan, että nyt mulla on vähän tiltoa siellä jo tällä, että tässähän on minun työskentelypöytä sitten, täältä löytyy kaikki nippelinappelit, täältä löytyy kaikki reservivavaat siitä. Aina pitää olla valaaminen reservivapaa ja keloja. Tieltä löytyy kaikki sitten muut kuvauskalusto. Kaikkea kuvaustarvikkeita, mikrofonia, plää plää plää. Ja tieltä löytyy sitten kaikkea muita tilipehreä. Siellä löytyy kesäkampetta tuolta. Jonkun verran asioita siellä ja näin likkästi. Tämähän on vähän on joutunut taas huonetta muokkoamaan, että soppii liikkumaan ja työskentelemään täällä. Mutta semmoista vähän kokkottaa nyt vähän ajantasalla tuosta kokkomunosta ja tosiaan pilikkihommat jatkuu ja jakso on tulossa, en tiedä vaan päivää milloin. Milloin se seuraava jakso tullut, mutta sanottaa nyt näin, että sanottaa nyt nää ihmiset, että ahveenkka on paperia. Edellinen ahveenkka on paperia nyt. Ja siitä tuli, se meni uusis se ahveenkka, että en tiedä talvikaavella jos on lasku, mutta sanottaa nyt, että kesäkaavella minun ahveenkka on ollut pieni 800 grammaa. Mutta se meni rikki kanssa. Siinä meni nyt kaikki enkä. Meni kesäkaave ja talvikaave yhdellä pierasulla. Että mielenkiintoista jaksoa on ihmiset tulossa. Tulossa, että mielenkiintoisia tapahtumia, mutta minä tarvii vielä muutaman reisun siihen, että minä haluaisin vähän muutakin sitten, niin sitten minä julkaisen sen. Ja näin nikkästi. Mutta eipä mulla tässä tämän kummosempia. Huomenna tuon tosiaan työn touhuun jälleen ja näin. Mutta ei mulla tämän kummoisempia. Lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin täältä.